Moi! Tänään mä kerron teille Essensen uutuustuotteista. Essens on nyt kesän lopussa uudistanut sen mallistoa ja ne tuotteet on nyt syyskuun alussa tullut Suomeen. Mä oon käynyt niitä marketeissa svatsailemassa ja oon saanut ostettua itselle aika monta niistä tuotteista. Mä en oikein niitä tuotteita päässyt kasvoilla asti kokeilemaan. Mutta sitten kun on kokeillut, niin ajattelin tehdä tavallaan jatko-osan tälle videolle, että miten ne tuotteet on toiminut ja onko ollut hittejä vai onko ollut huteja. Mä voisin aloittaa tuotteesta, mikä on enemmänkin niinkö meikkityökalu. Ja mä astin Essensen meikkisienen. Tää on vähän tämmönen niinkö, mitenhän tää kuvailis? Vähän niinkö Barbababa, en tiedä kuinka monet on kattonut niitä piirrettyjä. Ja sitten joku tämmösen niinkö ihan tiimalasin muotoinen ehkä. Tässä lukee, että tämä pystyy käyttämään ihan kuivana tai sitten ihan niinkö vedellä kostutettuna. No niin. Tää sinnettä on avattuna tältä ja tässä on toisella puolella tämmönen kalteva tasainen pää ja toisessa puolessa tämmönen suora tasainen pää. Ja tää on aika tämmönen kimmosa joustava sieni. Mä toivon, että tää olisi hyvä meikkisieni, niin ei tarvitsisi ostaa mitään kalliimpia sieniä. Sitten seuraavana mä ostin tämmösen Essensen primerin. Tää on Fresh et Fit Awake Primer. Healthy Glow Pore Minimizing Effect with Vitamin Complex et Cranberry Water. Aika paljon tää siis lupailee, kun kerta ihan hohtoa, kuultoa iholle ja sitten vielä ihohuokosten häiventämistä. Harvoin mun mielestä primeri tekee molempia, mutta mitä jos tää tekeekin? Tää näyttää siis lähempänä tältä. Musta tää paketti on tässä tosi kiva. Mä tykkään tämmöisistä tuubituotteista, mistä voi sitten pursottaa niin paljon primeria, mitä haluaa. Tää vaikutti tosi siistiltä, kun mä suotasin tätä kaupassa. Tää oli miellyttävän oloinen iholla ja voi kulma käyttää ihan pelkästään iholle tai sitten meikin alle. Sitten mä ostin Essenseltä puuterin ja tää on tämmönen Brighten Up -puuteri. Mä halusin ostaa tän just sen takia, kun tää on niinku bananapuuteri, eli semmonen keltaisen sävyinen puuteri. Mun mielestä marketeista löytyy tosi vähän niin kuin kunnon keltaisen sävyisiä puutereita. Tässä on aika tämmönen niin kuin, hailakka keltaissävy, että ei mun mielestä niin kuin, ole semmonen liian keltainen. Essensi sanoi, että täällä on kaksi käyttöaihetta, eli jos haluaa käyttää ihan silmän alapuolelle puuterina meikin kiinnittämiseen tai sitten banaanipuuterina tavallaan korostamaan kasvoja ja antaa semmoista niinkö tervettä hehkua. Saa nähdä, miten tää mulle sopii käytössä, kun mulla on niin keltainen iho, että voi olla, että tää ei niin hirveästi näytä keltaiselta mulle, mutta sitten mä ainakin voin käyttää tätä ihan peruspuuterina. Sitten mä ostin Essenseltä tämmösen Coastal and Chill -paletin. Tää on siis Tropin paletti. Tässä on kolme sävyä. Champagnen sävy, ruusun sävy ja sitten bronzing, highlighting sävy, millä pystyy sitten luomaan kuulemma erilaisia meikkiluukkeja. Tää sisältää kuulemma E-vitamiinia, jojoba-oilia ja tässä olisi tosi semmosia hentoja, valoa heijastavia shimmers-partikkeleita. Tää antaisi niinku luonnollisen kauniin hehkun kasvoille. Mä en oo siis vielä tää kokeillut ja mun vähän pelottaa, että miten nämä sävyt sopii mun kasvoille, kun mulla on niin vaalea iho. Voi olla, että ainoastaan tuo keskimmäinen ruusu pinkki sävy sopii sitten mulle, mutta mistä tätä tietää? Voihan se olla, että nuo kaksi muutakin sävyä on sitten paljon vaaleampia käytössä, mitä ne näyttää tässä paletissa. Tää seuraava tuote ei oo ihan uutuustuote Essenseltä. Tää on ollut vissiin pitempään myynnissä, mutta mä en tiedä miksen mä oon tätä huomannut. Mutta mä nyt ostin tän. Tää on tämmönen Essensen 2-in-1 Highlight et Contouring Stick. Tässä on siis tämmönen häivennys contour pää ja sitten tämmönen korostus highlighter pää.
Ja mä ostin tän tässä vaaleammassa sävyssä. Mä swatchailin tän kaupassa ja tästä oli niinku vaaleampi ja tummempi. Siinä tummemmassa oli ehkä kivempi highlighter-sävy, mutta tässä vaaleammassa tuotteessa oli kivempi contour-sävy, että se oli semmonen kunnon tuhkan kylmän värinen, niin sen takia mä päätin ostaa tän. Mä en ole vielä ihan varma, kuinka hyvin tää blendautuu kasvoilla, mutta mä aion kyllä testata ja katsoa, että toimiiko tää. Nuo oli siis kasvotuotteita ja sitten mä ostin yhden silmätuotteen. Mä ostin tämmösen Metal Shock Eyeshadow ja tää näyttää tältä. Näitä oli tosi monia eri sävyjä, oli vihertävää, violettia, kullan sävystä, mutta mä ostin tämmösen vähän mauven pinkin sävyisen. Tää on siis 02 Stars et Stories. Ja mä swatchasin tätä siellä kaupassa ja tää oli aika ihana semmonen vaaleanpuna, harmaa, glitter luomiväri. Ja mä ajattelin, että tää voisi olla tosi kiva kylmemmissä luomiväriluukeissa. Joten saa nähdä, minkälaisia meikkiluukkeja mä tällä pystyn tekemään. Ja mä en ole vielä kokeillut tätä luomille, eli mä en tiedä, miten tää niinku luomilla sitten käyttäytyy, että onko tää siellä helppo häiventää. I don't know, saa nähdä. Mä innostuin vähän liikaa taas huulituotteiden kohdalla, mutta mun puolustukseksi niitä huulituotteita oli kaikista eniten uusia. Ja mä halusin sitten kokeilla mahdollisimman monta eri koostumusta. Ensimmäinen tuote on oikeastaan erikoisin. Tää on siis Matte Vibrant Shock huulipuna. Ja tää on sävyssä 10 No to Mainstream. Ja mä ostin tän sen takia, koska mun mielestä oli kaikista kivoin sävy niistä tosi erikoista sävyistä. Niitä oli violettia ja sinistä ainakin. Mä en tiedä, miksi tää sävy oli just se, joka kutsui mua, mutta ehkä mä haluan käyttää tää vaikka jossain Halloween meikki-tutorialissa tai jossain semmosessa sitten, että en tiedä, miten mä tulen tää käyttää, mutta saa nähdä, odotan mielenkiinnolla. Tää oli koostumukseltaan tosi kiva, tää oli vähän niinku just se, mikä Essencen matte huulipunat on ollut. Tää oli tosi pigmenttinen, tässä oli tosi hyvä väri tulos, eikä tää ollut yhtään läpinäkyvä. Tämä nyt tosiaan tää vielä huulille kokeillut, mutta mä ootan mielenkiintoisin ajatuksin tämän. Seuraava tuote on kans huulipuna, ja tää on Metal Shock Lipstick sävyssä 01 Iron Maiden. Tää on siis sävyltään semmonen vähän niinku kylmä ruskean sävyinen nude, missä on semmonen champagnevärinen pinkki glitter shimmer häive. Tää oli kaikista tämmöstä kivoimman sävyinen niistä tämmöstä Metal Shock huulipunista, oli ehkä kaikista käytettävin sävy. Ja kaksi viimeistä tuotetta on tämmösiä Vibrant Shock lip paintteja. Ja nää on tämmösiä aika nuden sävyisiä. Nää on siis liquid lipstickejä, eli nestemäisiä huulipunia. Ja tää toinen antaa metallisen lopputuloksen ja tää toinen semmosen satiinimatan. Nää oli kaikista nudempia sävyjä ja nää mun mielestä tuoksu tosi kivalle. Vähän niinkö mustikalle. Mä voisin oikeastaan swatchata tätä metallista mun nyt huulille. Oh my god! Siis tässä on aivan älytön pigmentti. Tää metallinhohtoinen, mitä mulla siis nyt on huulilla, on sävyltään 04 Mercury. Ja sitten tää matta on sävyltään 01 Voyeur. Nää on koostumukseltaan tosi ohuita ja ne on vähän tämmösiä vaahtomaisia kans. Mä en tiedä, että kuivuuko nää kauhean pysyväksi, en usko, että kuivuu, mutta nämä on kyllä tosi pigmenttisiä ja tosi miellyttävä olosia huulilla. Et sitten kun mä oon kokeillut näitä kunnolla huulilla ja tehnyt vähän semmoista käyttötestiä, että kuinka pitkään nämä säilyy, niin mä kerron siitä sitten enemmän.
kaikki tuotteet, mitä mä oon nyt ostanut Essenceltä. Ja jos ei tota ihme highlightin contour stickia oteta lukuun, niin ne on kaikki ihan uutta Essencen mallistoa. Kiva, että Essence on halunnut luoda tämmösiä eri värisiä ja eri koostumus, eri niinku lopputulos tuotteita. Monet on mattoja, on shimmeriä, on kromeja. Tosi jänniä tuotteita. Mä toivon siis, että mä tulisin tykkäämään näistä kaikista tuotteista, mitä mä äsken esittelin, ja että ainakin suurin osa niistä toimisi mun kasvoilla. Jos haluaa tietää tarkemmin, että miten nämä tuotteet toimii käytännössä ennen kuin itsellensä ostaa näitä, niin multa tulee myöhemmin video, missä mä sitten kerron, kuinka nämä tuotteet säilyy iholla ja mitä mä itse tykkäsin näistä loppujen lopuksi, sitten kun mä oon kerännyt näitä enemmän käyttää ja kokeilla ihan iholle. Kiva, kun katsoit tämän videon. Jos tykkäät tämmöisistä videoista, niin kannattaa tilata mun kanavaa. Mä teen aika paljon tämmöisiä drugstore markettimeikki-videoita. Tykätkää tästä videosta. Jos on jotain kysyttävää, niin laittakaa kommenttia alas, jos haluaa vaikka jotain lisää tietoa jostakin tuotteesta. Ei muuta, nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Finish. Mallista. No! Ei oo mitään. Yritä. En mä voi keskittyä, kun koirat järsii sillä taustalla. Tosi hyvää taustamusiikkia videolle, koireen ahminta. Hitto, tällä pojalla on järkyttävän kuumaa.